No niin, moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tehnyt tonne mun kaivoksiin niinku käytännössä supersmelterin. Ja mä ajattelin, että supersmelteri tulee tarviimaan aikamoisen niinku polttoainekammion. Ja tai no polttoainetta. Ja mulla on tosin yksi idea mielessä. Ja mulla on näitä onneksi tallella. Joo, tosiaan silloin kun mä löysin joskus aikoinaan sellaisen niinku yhden koralliriutan, niin tuli sitten kerätty näitä. Ja mulla on ideana tehdä sillä päin, että carpetin duplicator, kyllä. Eli koska tää kyseinen polttoaine systeemi on sellainen, että niinku mä en saa laavaa niin paljon ja mulla ei ole mitään niinku mulla ei ole käytännössä lainkaan niinku mitään witherskeleton farmia, niin mä en saa kivihiiltäkään paljon, niin äkkisellä tää, mikä tulee mieleen, on sellainen maton duplikaattaaja ja sillä me tullaan saamaan sitä polttoainetta. Mutta mä tarvitsen ensin joitain asioita, että mä saisin niinku sitten tehtyä sen niinku varsinaisen laitteen, joka sitten duplikaattaa mattoja. Ja ne matot sitten päätyy sinne supersmelterin arkkuun aika lailla. Ja aloitetaan siitä, että tehdään meille ensin redstone joku juttu, mikä se oli tämä, niin tavallista kiveä. Mutta mä luulen, että mulla on tässä aika lailla kaikki, mitä minä tarvitsen. Joten mennään tekemään kyseinen laite, joka tulee duplikaattaa meille mattoja joku, tai no, tunnissa tarpeeksi. Hei, kattokaa, täällä on slaimi. Yes. Ihana slaimi. Et jos mä en väärin muista, niin sen laitteen tekemistä, niin sen pitäisi onnistua tällä videolla aika lailla. Olettaen, että jos mä en muista sitä laitetta väärin, että miten se laite tehdään. Et joo. Eli mun supersmelteri on tässä. Ja toi ala-arkku on se arkku, mihin sitten niinku aika lailla ne matot pitää mennä. Ja mä joudun vähän purkaamaan tätä tällä tavalla. Eli ala-arkkuun menee ne polttoaineet aika lailla. Joka sitten meinaa sitten sitä, että se laite tulisi tähän näin. Tällä tavalla. Ja laitetaan blokki tohon noin. Ja sitten niinku hopperisysteemi tästä näin menemään. Tällä tavalla. Ja se laite tulisi niinku tälle paikkeille aika lailla sitten. Me tarvitaan siihen, ei kun niin, mä tarvitsen stikipistoneita muun muassa. Eli pistonii ja siitä sitten stikipistonii aika lailla. Joo. Mitäs mä en nyt tällä hetkellä tarvii? Noita en nyt ainakaan. Et joo. Et ideana olisi sellainen, että mä pystyn sen aktivoimaan punakivellä sen duplikaatiolaitteen, tai sitten se olisi niinku automaattinen. Mutta mä luulen, että ne tehdään vähän erilaisempi systeemi, tai ainakin kokeillaan tehdään jotain erilaisempaa. Eiku niin, on ne edelleenkin ne stikipistonit, eli pistonit.
Onks mulla sitten puuta? On mulla hiukan puuta kummiskin. Joka on hyvä. Siis mä luulen, että sellaiset 7 kappaletta riittänee. Et ei se paljon vaadi kuin 7 kappaletta näitä, sitten näitä. Ja sitten oli noita ja noita aika lailla. Että tässä on nyt ainakin niinku osittain ne, mitä minä tarvitsen sen laitteen tekemiseksi. Ja sitten niinku tähän päälle tosiaan tulee... Eiku hetken, millais se kannattaisi tehdä? Jos mä laitan ensin nämä tähän tällä tavalla. Onko se sitten niinku tyyliin tällä tavalla? Mä joudun kyllä tosi vähän purkaamaan tätä, että mä saan niinku se mun laitteen tähän näin. Okei. Eli alablokki aika lailla pois. Mä en tiedä kuinka paljon tää tulee sitten tuottaa tunnissa niinku mulle sitä mattoa, mutta... Tai niitä mattoja, mutta sen käytännössä pitäisi toimia todella hyvin sitten. Noin, kahvikin on juotu loppuun, kivasti. Näin. Okei, mun on otettava tätä kumminkin vähän tänne taaksepäin. Sori, jos te ette näe mitään, koska mä tarvitsen mun vasemmassa kädessä nyt aika lailla tämän palikan, niin joo. Mutta no niin, nyt me voidaan taas pistää niinku soihtumeen vasempaan käteen, niin nähdään sen tai jotain. Eli joo. Noin. Eli tähän tulee tällainen systeemi, muistaakseni, ja sitten tulee niinku tällaiset, näin. Jos se oli näin. Eiku hetkinen. Eiku, kyllä se näin on. Kyllä se on pakko olla näin, aika lailla. Että älkää antako tämän laitteen hämätä, tää kyllä tulee toimimaan. Uskokaa tai älkää. Okei, nyt tehdään pieni testi. Koska mun on pakko testata tätä. Okei. Se ottaa aika lailla niinku tästä jostain kohtaa kiinni. Ja se ei saa ottaa mistään kiinni. Noi limapalikat nimittäin. Tai muuten se homma kusee siihen sitten. No niin, kokeillaan. Ei edelleen, ei vieläkään. Okei. Ei vieläkään toimi. Entäs tällai? Ei. Ei toimi. Mikäs tässä sitten on ongelmana? Älä vaan sano, että se johtuu tästä, koska täällä on vielä niinku... limapalikkaa niinku osuva blokki. Kun sen mä muistan, että se ei saa oikeastaan mun mielestä osua mihinkään se. Joo, tällainen. Kyllä toimii. Joo,
Nyt se toimii sellainen, millaisen pitääkin. Sitten aika lailla... Ei kun niin joo. Jos mä vielä pistän tähän niinku tällai. Koska mun mielestä se kyllä saa ehkä asua niinku kummiskin. Mun mielestä se saa osua hoppereihin. Eli mä ihan väärässä oon. Eli tästä kohtaa näin. Kun mun mielestä se niin kun saa kumminkin niin kun sinänsä koskee hopperia. Mä voin kokeilla. Joo. Jos mulla niin kun menis hopperi tässä näin, niin se toimii silti. Mutta mulle tuli Discordia tai mä katon pikaisesti. Ei kuka verva pistetä, joo ei tuota puolesta tunnista. Ja kun mä olin pistänyt sillä siitä, että niinku kuvan, kun mä teen kuvan siitä mun yhdestä laitteesta aika lailla, niin joo. Menikö se ne matot nyt oikeesti niinku niille kuuluville paikoille vai mihinkään ne sitten mahto päätyä? Jos mä tein tän väärään kohtaan tän laitteen, niin perkule. En mä voinut sitä mun mielestä tehdä väärään kohtaan. En ainakaan usko. Mä otan nyt nää tästä väliaikaisesti. Joo, ne meni oikeeseen kohtaan, ei mitään hätää. Ei kun mä olen vaan... Tuli sellainen pieni paniikki, että no niin, nyt ne meni sitten tietenkin kaikki väärään kohtaan, mutta onneksi ei. Niin, se on hyvä. Onneksi ei. Noin. Ja sitten vaan niin kuin nämä minecartit takaisin niille kuuluville paikoille. Eli minecartit niin kuin tällä hopperin kanssa. Ja tää vielä tonne noin. Nyt sen pitäisi niinku pyöriä tuossa aika lailla. Ja sitten tämän laitteen kimppuun taas. Eli ideana olisi se, että mä voisin niinku periaatteessa aktivoida mun niinku systeemit niinku täältä käsin. Jolloin niinku vipu tulisi niinku tähän näin. Punakivi menee tähän näin. Tällä tavalla. Sitten se menee tänne. Ja... Vai pitäisikö se kumminkin niinku mennä tästä näin? Toimisiko se vielä? Joo ei. Tässä kohtaa se ei toimi, koska se tietenkin osuu sitten tohon noin. Entä tästä kohtaa? Mä vihaan oikeesti tätä vettä, koska sitä on täällä aivan liikaa. Tätä vettä on vaan yksinkertaisesti täällä aivan liian paljon. Ei mikään ihmekään, ettei mun laite toimi. Jos mä en saa sitä punakivisysteemiä tehty
tällä tavalla. No niin. Nyt se ainakin aktivoi niinku tämän laitteen. Ja tää on, tää on ihanaa, erittäin suloista. Ja sitten me tehdään tohon noin sillain päin, koska toinen blokki, mihin se ei ota kiinni, on aika lailla uuni. Niin mä en halua, että tässä käy sillain, että ne matot menis aivan niinku väärään paikkaan, niin tähän on laitettava uuni tällä tavalla. Niin koska uuneilla me tullaan sitten estää tän niinku, tai siis uunilla me voidaan välttää se, että se ei ota mihinkään kiinni nois pistonit ja, tai siis oikeastaan noin limapalikat siis. Ja me saadaan tästä edelleen meille polttoainetta. Ja nyt jos kaikki toimii, niin nyt tänne tulee sitten näitä. Joka meinaa sitten sitä, että meillä on käytännössä loputon polttoainesysteemi. Näin helposti. Ja sitten me tehdään aika lailla sillä lailla, että kaikki täältä niinku umpeen tällä tavalla. Niinku näin. Niin silloin ne matot niinku menee siihen aina siihen niinku hopperiin. Ja hopperista ne menee aina sinne arkkuun. Ja arkussa ne menee aina uuneihin. Niin sillä tavalla me saadaan sitten meillä niinku käytännössä loputon polttoainesysteemi. Ja sitten tähän pitää tehdä pieni punakivikello, jonka mä sitten niinku pystyn aina tästä vaan niinku aktivoimaan ja sulkemaan. Jos mä muistan oikein, niin se olisi niinku tällä tavalla se konsepti silloin. Joo, jos joku miettii, niin tää on hyvin alkukantainen tää koko systeemi. Joo, ne on edelleenkin siinä. Ja sitten aika lailla nää loput soihdut. Koska tässä pitää olla vähintään niinku tarpeeksi näitä punakivisoihtuja, että se jaksaa pyörittää tätä. Ja tällä tavalla. No niin. Nyt meillä on täällä täysin toimiva karpetin duplikator. Ja tän pystyy sitten aina pistää halutessaan, jos tän haluaa, niin pois päältä. Ja takas päälle. Et sitten kun sulla on... Mikä se nyt siihen tuli? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eli 6 kaiken kaikkiaan, joo. Ops. Näin ikään. Joo. Justiinsa näin. Näinhän se pitää mennä.
Ja sitten me vaan tyhjennetään täältä niin kuin nämä ylimääräiset palikat, mitä tänne esimerkiksi on vaikka nyt tippunut. Tällä tavalla. Näin. Ja sitten tää umpeen tästä. Ja tää kohta aika lailla umpeen. Noin. Ja näin helposti meillä on loputon polttoaine meidän kyseiseen systeemiin. 64, 44, 50, 53, 45, 51. Joo. Ja se mikä hyvä puoli tässä on, niin on se, että jos mä tarvii itellä mattoja, niin mä voin niitä niinku poimia täältä. Muun muassa. Tai sitten täältä uunista esimerkiksi. Noin. Koska se, tossa on pakko niin kuin mennä toi arkku, missä niin kuin sitten on ne matot. Et joo. Ja tällä tavalla me saadaan meille aika loistava sulattamo. Ja me voidaan halutessaan tehdä sillä päin, että me voidaan esimerkiksi sulkea toi tosta. Ja tää näppäin on niin oikeastaan itse asiassa pistetään se menemään tästä toiselta puolelta ne tikkaat. Koska meidän kumminkin pitää nähdä toi yläarkku tosta. Koska me voidaan esimerkiksi pistää nyt tänne vaikka niin kuin noi tavarat, mitä me halutaan sulattaa. Niin ne menee tänne. Sitten me voidaan tästä aktivoida vaan toi carpetin duplicator teoriassa. Ja me saadaan niin kuin meille loputtomasti polttoainetta. Joka sitten tulee johtaa siihen, että tää tulee toimimaan 24 tuntia putkeen aika lailla. Ja jos mä haluan vaikka sulatella kaikkea kiveä ja aivan kaikkea muutakin, malmia, kiveä, paistaa ruokaa, niin tää toimii. Että tää toimii niinku just sillä lailla, kun itse haluaa. Et joo. Näin helposti. Kaikki toimii. Ja me päästään kyllä, jos meidän pitää esimerkiksi avata toi taka-arkku tosta, niin me voidaan vielä tästä välikosta aika lailla avata se arkku. Että näin kätevästi kaikki toimii ja kaikki pelittää. Ja siinä meillä on supersmelteri, jossa on loputon polttoainegeneraattori ja tää toimii. Sitten jos me halutaan molemmat laitteet pois päältä, me vaan niinku painetaan noi vivut tällain. Niin nyt ne vivut on deaktivoitu, niin kaikki nämä laitteet on pois päältä. Ja tällä tavalla, naiset ja hyvät naiset ja herrat, me saadaan tehtyä meillä kunnollinen supersmelteri. Mä sitä riimasin hetki sitten, jos mä rakensin tätä laitetta, että jos te haluatte nähdä, että miten tää laite on tehty ja mitä mä tein tämän laitteen, niin kannattaa käydä katsoa se mun striimi. Se on se mun uusin striimi, niin siinä on niinku se, mitä mä tein ja rakensin tämän laitteen. Sitten mä ajattelin, kun mä sain tämän laitteen valmiiksi, niin mehän tarvitaan tietenkin niin kuin polttoainetta. Ja mulle tuli vaan mieleen tosin tää carpetin duplicatori. Koska tää on kaivoksissa, niin sillä ei ole väliä, vaikka se saattaa olla ehkä vähän ruma, niin sillä ei ole väliä. Kunhan se toimii. Koska en mä täällä varmaan kauheasti yleensä pyöri, silloin kun pitää sulatella jotain kiveä, malmia, niin
tää on sitä varten tää huone. Ja se, että jos mä tarviin mattoa ja täältä on sattumoisin vaikka löytyy mattoa, niin joo. Eli tästä on kaksi hyötyä. Uuniin polttoainetta ja ylimääräisiä mattoja meikäläiselle. Jota mä voin sitten esimerkiksi käyttää muihin tarkoituksiin, vaikka lattian koristeluun muun muassa. Et joo. Mä voisin itse asiassa ottaa itselle muutaman maton tästä. Koska mä kumminkin tarviin niitä, niin joo. Koska ei hätää. Koska mä saan loputtomasti mattoja, niin joo. Eikä siinä muuta. Kiitos, että katsoitte, ja jos tästä on teillä apua tästä karpetin duperista, niin muistakaa ihmeessä pistää videolle tykkäys ja kanavatilaukseen, että tämän pitäisi toimia ongelmitta, jos tämän tekee niin kuin tällä tavalla. Et mä itse suosittelen, että kannattaa tehdä sillä periaatteella, että kaivoksiin ainakin supersmelterin luo. Että niin kuin kannattaa yhdistää tämä karpetin duperin niin kuin supersmelteriin, niin silloin sä saat siitä enemmän hyötyä ja kaivoksiin. Ja sitten kannattaa tehdä se laite sillä, että sä saat sen aina päällä ja pois päältä. Sama juttu supersmelterin kanssa. Mutta hei, se on moi!